No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä tämmöisen videon tällaisesta aiheesta kuin sitoutumiskammo. Ja tää käsittelee monenlaisia asioita ja monenlaista tämmöistä tekemistä, jota ihmiset nyt tekee tässä elämässä. Ja sitä, että miksi joihinkin asioihin tai miksi joidenkin ihmisten on ehkä vaikea sitoutua joihinkin tekemisiin. Ja minkä takia esimerkiksi jotkut ihmiset luovuttaa helpommin kuin jotkut toiset. Minkä takia jotkut ihmiset vaihtaa sitä niiden vaikka niinku partneria tai ammattia tai niiden unelmaa joka viikonloppu. No ei nyt joka viikonloppu, mutta ainakin joka kuukausi. Ja silleen, minkä takia jotkut ihmiset pitää samoin kalsareita koko viikon ajan. Silleen, onko kysymys sitoutumisesta? Niin tää on hyvä kysymys. Tää on hyvä kysymys ja minkä takia jotkut ihmiset ei käy suihkus koko viikon aikana? Niinku, nää on tämmösiä jänniä kysymyksiä just sitoutumisesta. Mä ajattelen tälleen, että et sitoutuminen on käytännössä just sitä, että sä tiedät, että voisi olla jotain parempaa, mutta sä oot valmis niin kun saamaan tai niin kun panostaan johonkin asian silleen, että se rupeaa toimiin. Eli tietyllä tapaa niin sitoutumisessa on tämmöinen, että sä et vaadi niin kun mitään täydellisyyttä miltään, vaan sä oot silleen, että tää on tällainen tällä hetkellä. Mutta jos mä teen tälleen, niin mitä seuraa? Elikkä tässä on vähän tämmönen niinku kokeilemisen niinku, halu kanssa niinku sitoutumiseen niinku liittyen. Mutta erilainen kokeilemisen halu kuin siinä tilanteessa, jossa sä niinku et kykene sitoutumaan mihinkään ja käytännössä vaan vaihat sitä juttua, mitä sä nyt teet niinku koko ajan. Niin tää on yksi niinku aspekti sitoutumisessa. Sitten voidaan ajatella, että sitoutumiskammoon niin vaikuttaa myös muut asiat tai sitoutumisen hankaluuteen. Esimerkiksi se, että jos sun ympäristössä on koko ajan tarjolla muita vaihtoehtoja, niin sun on vaan paljon vaikeampi sitoutua johonkin asiaan. Esimerkiksi mä oon tehnyt just tän systeemin, että kun mä käyn tuolla pyöräilemässä esimerkiksi, ja mulla on tapana esimerkiksi öisin just aina kuunnella musaa tai jotain tämmöistä oppimateriaalia, jotain äänikirjaa tai jotain, niin mulla on se mun läppäri siellä repussa. Ja sit mä en voi niinku koko ajan räplätä jotain vaihtaa sitä silleen, niinku sitä mitä mä kuuntelen. Ja sit mun kone on kokonaan offline, niin mulla ei ole mitään internet-yhteyttä ja silleen. Niin mä oon niinku käytännössä tajunnut sen, että jos sä hallitset sun ympäristöä ja niitä vaihtoehtoja, mitä siellä on, niin että ne on ensinnäkin etukäteen valittu. Ja niin, että sä et voi niinku valita kuin ne vaihtoehdot, jotka sä oot jo valinnut etukäteen. Ja sitten niin, että sä et sen valit jonkun asian uudelleen tai niin vaihtaminen on mahdollisimman vaikeeta. Niin se tilanne on niin kuin se sellainen, jossa sun on helpompi sitoutua niin kuin siihen, mitä sä sillä hetkellä teet. Elikkä jos ajatellaan esimerkiksi niin kuin elokuvateatterissa käymistä, niin ette te ajattele sitä, että vitsi, että voisipa vaihtaa tämän elokuvan, tämän, mikä tässä pyörii. Se on niin, se olisi niin tavallaan, te menette sinne just sen takia, koska se on semmoinen kokemus, jossa te voitte sitoutua ja tavallaan keskittyä siihen juttuun niin kuin paremmin. Ja te voitte niin kuin ajatella sitä, että miten te voisitte vähän niin kuin luovasti rakentaa teidän oman elämän kanssa toimiin tälleen, koska suuri osa näistä valmiista ratkaisuista, joita meille on tarjolla tässä maailmassa, niin on just niin kuin päinvastoin kuin tälleen. Kun tämä on vähän sellainen niin kuin juttu, jossa sun on tarvinnut jo ajatella etukäteen niin kuin tätä kysymystä, että miksi tämä käytännössä ei kuitenkaan aina toimi ihmisten elämässä. Mutta se on vain yksi aspekti tähän.
Toinen niin kuin aspekti on se niin kuin, käytännössä kärsivällisyys jonkun asian suhteen. Ja sitten se, että osaat sä tämän taidon, että sä, niin kuin, jos joku asia ei sillä hetkellä toimi, niin osaat sä niin kuin, periaatteessa shiftata sun huomiota johonkin toiseen asiaan, joka edistää sitä asiaa kuitenkin, joka ei harhauta sua pidemmälle, vaan joka on semmoinen tietynlainen semmoinen, niin kuin ei voi sanoa, että se on niin kuin umpikuja, mutta se on sellainen asia, joka johtaa vaan itseensä loppujen lopuksi, että se ei niin kuin tavallaan vie sua johonkin muualle, niin kuin tämä teidän tietokoneenne, niin tämä vie teidät mahdollisesti aina jonnekin toisaalle, niin kuin se on huono juttu. Mutta sitten taas, jos te teette jotain muuta, jos teillä on esimerkiksi tämmöinen taulu teidän seinällä, niin tämä ei vie teitä mihinkään muualle kuin itseensä käytännössä sillä. Niin tätä mä just meinaan. Tämä on niinku sitoutumista kanssa. Sitten toinen juttu, mikä voi liittyä sitoutumiskammoon, jos tässä nyt voisi puhua, nämä on liittynyt enemmän teidän niinku näihin tähän muuhun elämään, mutta sitten jos ajattelee esimerkiksi noista ihmissuhteita, niin tämä on taas sitten semmoinen juttu, jota mä en henkilökohtaisesti niinku itse ymmärrä, että mulle ei niinku, tai tietyllä tapaa voisi sanoa, että mä oon sitoutunut niinku yksinäisyyteen, mutta mä en tietyllä tapaa ymmärrä niinku sitoutumista johonkin ihmiseen. Mä en ole niinku löytänyt vielä sellaista ihmistä, johon mä haluaisin sitoutua. Sillä. Mitä mä täällä meinaan, niin täällä lähdin sitä, että kun tämä ongelma, mikä mulla tässä asiassa on, niin jos mä ajattelen silleen, niin kun ihmiset tekee omia päätöksiä, niin se on hankala, kun sä voit sitoutua johonkin semmoiseen ihmiseen, joka jossain vaiheessa vetää semmoisen päätöksen, jolloin sä et yhtään niin kuin sillä kannalla, ja sä et voi tehdä sille asialle mitään. Niin voit sä silti olla sitoutunut tähän ihmiseen sen takia, kun se on tehnyt sellaisen päätöksen. Niin kuin tavallaan te ymmärrätte, että ihmiset on niin kuin... Että tässä tulee just tämä hallitsemisen ongelma, että sit sä voit niin kuin kuluttaa hirveästi energiaa siihen, että sä yrität hallita jotain ihmisiä, että ne tekis niin vaan niitä päätöksiä, että sä voisit pysyä sitoutuneena niihin. Että ne ei niin kuin tavallaan tekis asioita niin, että sä et kykenis olemaan sitoutunut niihin. Niin, tai sitten, että sun pitäisi tehdä itse jotain kompromisseja sun niin kuin näkökantojen suhteen ja kaikkea muuta tämmöistä. Niin kuin mä oon vähän tämmönen ihminen, että mä en niin kuin tykkää tehdä tämmöisiä kompromisseja, että mä tykkään pitää kiinni niistä mun niin kuin äärimmäisistä niin kuin näkökannoista jonkun asian suhteen, ja mä en voi niin kuin tavallaan sallia jonkun toisen ihmisen käytöksessä niin kuin tiettyjä asioita vaan niin kuin sen takia, että et mä voisin olla jonkun toisen ihmisen kanssa niin kuin paremmin kanssakäymisessä tai tekemisissä, että mä oon vähän tämmönen niinku diktaattori niinku siinä mielessä, mutta mua ei silleen kiinnosta niinku tietysti käskyttää eikä hallita ketään, että siinä mielessä mä en oo diktaattori, mä oon niinku suhteessa itseeni niinku diktaattori, mut suhteessa muihin, niin mä oon sit enemmän niinku joku semmonen niinku munkki tietyllä tapaa, just sellainen ihminen, joka vaan on jossain luolassa ja sit se niinku on sulkenut sen maailman niin kuin ulkopuolelle siellä ja se on siellä ja ja sit se antaa toisten elää just niin kuin ne on eläkseen niin kuin silleen, että se ei puutu niihin, että se keskittyy vaan itseensä tai voi olla, että se ei keskity edes itseensä. Että jos esimerkiksi musta voisi helposti sanoa silleen, että kun mä ajattelen vaan itteeni, niin voisiko se ajatella silleen, että tämäkään ei ole välttämättä totta. Ehkä mä en ajattele ikinä itseäni niin sille, mistä te tiedätte tämän. Mutta joka tapauksessa. Tämä oli tästä sitoutumisesta niin kuin käytännössä noiden ihmissuhteiden suhteen. Eli se, että jos me puretaan joku ihminen silleen, että okei, tässä on tämä ihminen, tässä on tämä ihmisen vaikka käyttäytyminen, tässä on tämä ihmisen niin kuin tavallaan tavat ja tässä on tämä ihmisen käyttäytymistavat ja tässä on tämä ihminen kokonaisuudessa. Ja jos me niin kuin tavallaan jaetaan tämmöisiin komponentteihin, niin mikä näistä asioista on semmoinen, johon sä et voi niin kuin sitoutua tässä ihmisessä? Ja näin.
tai et mikä voisi häiritä sitä. Ja sit sä voit miettiä, että onko sulla mitään niinku käytännössä keinoa tehdä tälle asialle mitään, ja useimmitenhan sulla ei oo. Niin sä voit tässä tilanteessa joku vaan niinku yrittää jotenkin hyväksyä sen, ja tää saattaa johtaa siihen, että sä rupeat tekemään itse suhteen kompromisseja. Niin kuin tavallaan silleen. Että mä jotenkin spekuloin silleen, että sitoutuminen on aina paljon vaikeampaa, kun sä muutut itse niin kuin äärimmäisemmäksi ja äärimmäisemmäksi ihmiseksi jonkun asian suhteen. Että mitä äärimmäisempi sä oot jotenkin asioiden suhteen sen takia, kun sä oot erilainen niiden asioiden suhteen. Että sä ymmärrät sen, että sun on paljon helpompi olla sitoutunut silloin, kun sä oot tietyllä tapaa itse sellaisessa tilanteessa, jossa sä teet koko ajan kompromisseja itse suhteen. Sulla ei ole niinku välttämättä kunnollista niinku hallintaa itsestäsi, niin sun on paljon helpompi olla sitoutunut johonkin toiseen, jolla ei myöskään ole. Niin kuin silleen. Ja sitten yritätte hallita toisianne siinä suhteessa. Niin se on tavallaan, se on vähän niin kuin meillä olisi kaksi diktaattoria, jotka ei kummatkaan osaa hallita itseään. Ja sitten ne yrittäisi hallita toisiaan. Ja siitä tuu mitään. Niin tavallaan, tämä on sellainen juttu, että mä henkilökohtaisesti itse uskon tämmöiseen niin kuin samanlaisuuteen. Niin kuin siinä, että tai tämmöiseen, mä puhun tämmöisestä rakenteellisesta samanlaisuudesta. Että esimerkiksi jos mä niinku näen jonkun ihmisen, josta mä pystyn sanoa, että okei, tällä ihmisellä on vaikka niinku ongelmia vaikka, tai tämmösiä, että se ei niinku hallitse itseään vaikka niinku sen ajankäytön suhteen tai jonkun asian suhteen, mitä nyt sit onkaan, mullakin on asioita, jos mä en oikein hallitse itseäni. Tai asioita, joita mä en oikein hallitse, niin se saattaa olla semmoinen niin kuin breaking point. Mutta sitten tämä on tietyllä tapaa aika semmoinen ATK-mainen ajattelutapa. Että eihän kaikki ajattele tälleen. Mutta mä en kykene niin kuin ihmisenä itse ajattelemaan muuta kuin tälleen, niin tämä tekee sitoutumisesta melkein mahdotonta. Niin kuin, joihinkin asioihin, niin kuin ihmisiin, mutta sitten taas niin kuin taas tällaisiin niin kuin objekteihin niin kuin, ja semmoisiin, että mitä mä niin kuin teen, niin nämä taas on sellaisia, joihin mun niin kuin helppo sitoutua, kun mä voin vaan itse niin kuin päättää sen, että tämä asia on tärkeet mulle, ja jos mulla on niin kuin mahdollisuus tehdä tätä asiaa, niin teen tätä asiaa. Ja tähän ei ole kenelläkään toisella mitään vitu sanottavaa. Niin kuin silleen. Niin tää on kanssa niin kuin semmoinen ominaisuus just musta, että mä en niin kuin oikeasti ota toisten, niin kuin, mua ei oikeasti kiinnosta se, mitä toisille ihmisille on sanottavaa. Ja mä en meinaa tätä sille, että sille ei olisi mitään vaikutusta muuhun, että mitä toiset ihmiset sanoo, vaan mä meinaan sitä, että mä en oikeasti halua kuulla sitä. Niin kuin tavallaan, että mua ei kiinnosta toisten ihmisten tavallaan niin kuin näkökannat siihen, mitä mä niin kuin teen ja kuka mä olen, kun tää mun elämä on niin kuin mun projekti niin kuin käytännössä, että tää on niin kuin mun vastuullani, niin kuin silleen, niin kukaan toinen ei voi niin kuin tavallaan, kun se on vähän silleen, että jos ajatellaan tätä sitoutumista esimerkiksi, niin jos sä niin kuin tavallaan yrität hallita jotain toista, niin et sä siltikään ota sitä toisesta niin kuin vastuuta. Niin kuin, ja kun sä et voi ottaa sitä toisesta vastuuta, niin jos sä yrität hallita sitä toista, niin sä vaan jaat sun omia resursseja. Niin kuin sä vaan niin kuin jaat niitä sun omia resursseja silleen, niin kuin, ja ne resurssit on oikeasti rajalliset, niin älä tee tälleen. Mut joka tapauksessa, eli varmaan on silleen, että semmonen niin kuin oikeasti niin kuin henkisesti kasvanut ihminen, niin suhtautuu enemmän toisiin ihmisiin tälleen, että niillä on niiden omat jutut, ja mä en käytä näihin energiaa.
Et mulla on tää mun oma juttuni. Et niillä on semmonen, ne osaa tietyllä tapaa olla tietyllä tapaa niinku irtonaisia siitä jutusta. Jos esimerkiksi on tehnyt ammatikseen jotain, jossa sä oot työskennellyt ihmisten kanssa, jolla menee paljon huonommin kuin sulla, niin voi olla, että sä oot joutunut oppimaan tällaisia taitoja, mutta mulla ei ole mitään tällaisia taitoja itselläni, että mulla ei ole niinku tällaista kykyä käytännössä. Niinku, mä en niinku osaa tällaista. Mutta se voi myös olla semmoinen juttu, joka tekee tietyllä tapaa sun sen, että sä kykenet sitoutumaan niin tavallaan helpommaksi. Ja jos niinku ajatellaan, niin se taas saletista liittyy niinku siihen oman minään ja sit siihen jonkun toisen ihmisen niinku niihin rajoihin, että kuka mä niinku olen ja kuka mä en ole. Niin ne saletista liittyy kanssa niinku siihen, mutta mulla aina välillä niin nämä on vähän niinku silleen hämärtyy, että mä en aina tiedä oikein, että niinku, kuka mä olen ja mä en tiedä oikein, että kuka joku toinen on ja mä en oikein tiedä, että ymmärrätte, mä en meinaa täällä niinku mitään sellaista, että mä en tiedä, että kuka mä olen mun elämässäni, niinku, että kuka mä olen silleen niinku sillä egoistisella tasolla. Oon mä selittänyt hirveästi observaatioita itsestäni, joita mä oon tehnyt niinku tavallaan. Mutta mä väittäisin silleen, että vaikka sulla olisi kuinka tarkat observaatiot susta itsestäsi tällä tasolla, niin se ei välttämättä kuitenkaan tarkoita sitä, että sä tiedät sen, että kuka sä olet kuitenkaan. Että tää voi olla semmoinen vaikea kysymys, niin kuin tälleen. Niin, voi olla, että tää on kans tankas yksi jännä juttu. Toinen juttu voi olla sitoutumisessa se, että semmoinen tärkeysjärjestys ja se, että mitä sä niinku näet, että mikä on niinku arvokasta ja mikä ei, että on helpompi sijoittautua asioihin, joista sä näet, että nämä on niinku arvokkaita mulle tai että nämä on niinku tärkeitä mulle jossain mielessä, että aina on jotain positiivista vaikutusta mun elämään ja jos mä en näitä tee, niin sit niinku asiat rupeaa menee huonompaan suuntaan tai jotain. Helpompi sitoutua silleen niinku sellaisiin asioihin. Myös, että kannattaa miettiä myös niin kuin tätä. On varmasti helpompi sitoutua ihmisiin, joista on niin kuin positiivista vaikutusta sun elämän suhteen, kuin sellaisiin, joista on negatiivista vaikutusta kanssa. Eli tietyllä tapaa mä haluan niin kuin pistää teidät miettimään just sitä, että kuinka erilaisia te olisitte, jos teillä ei olisi sitoutumista niin kuin joihinkin asioihin. Et jos te ette olisi sitoutuneita joihinkin asioihin, niin miten tämä vaikuttaisi teihin? Ja nämä on niin kuin muuttujia käytännössä, ja jos haluaa jotain tämmöisiä muutoksia tehdä, niin näitä kannattaa yleensä yksi kerrallaan yrittää niin kuin muuttaa. Mitä jos mun elämässä ei olisi tätä asiaa, tai mitä jos mun elämässä olisi tätä asiaa, tai mitä jos mun elämässä olisi tätä asiaa, mutta ei tota asiaa. Ja silleen, että tätähän me tehdään koko ajan, kun me eletään. Tietysti jotkut ihmiset vaan niin kuin lukittautuu siihen, että okei, tässä on mun elämä nyt, ja tällaista tulee olemaan aina. Ja tälleen, mä en niin kuin halua ajatella näitä asioita, mä haluan vaan niin kuin tavallaan niin kuin, tietyllä tapaa pysyä tässä jutussa, mitä mä tällä hetkellä teen. Ja sekin on ihan ok, mutta yleensä se ei kuitenkaan mene silleen. Ja yleensä se ei niinku vaadi mitään vastustamista sulta, että se muuttuisi. Joku asia, uusi asia sun elämässä saattaa muuttua niinku vaan silleen graduaalisti ja näin. Ja sit se on sit silleen. Sitä en tiedä. Joka tapauksessa tässä oli tämmösiä juttuja sitoutumiskammosta, tämmösiä pohdintoja. En tiedä, se oli jotain uusia asioita kyllä meikälle itselleni, mutta tätä asiaa voisi tietty syventää paljon syvällisemmäksi. Tälle on varmaan muita syitä, mutta nämä oli tämmösiä juttuja, joita mä oon ajatellut viime aikoina. Joo, eiköhän se ollut siinä. Kiitos, että katselitte.